Minä olen ihminen. Ja myös minä kaipaan joskus näiden synkkien pilvien keskellä iloa, valoa ja hauskuutta. Ja siihen liittyy kaikennäköistä kuvamateriaalia, kaikennäköistä videomateriaalia, mitä en itse haluaisi nähdä. Mitä minä tiedän, että te ette haluaisi nähdä. Ja siitä huolimatta sitä meille kaikille näytetään. Se on yksityistä, se on iloa ja se on elämää. Mutta yhtään työpäivää en ole jättänyt tekemättä. Yhtään työtehtävää en ole jättänyt hoitamatta. Enkä jätä tämänkään keskellä, koska kaikki nämä väistyvät. Ja meidän pitää yhdessä rakentaa tästä maasta vahvempi. Ja alle sen matkan, kun Helsingistä on Utsjoelle, meillä on eurooppalaisia ystäviä Ukrainassa, Kiovassa, muualla. Ja heillä on paljon vaikeampaa.